No niin, eli tässä on Novarbon Moskvun-levy. Valmistetaan VTT:n ja MTK:n, eli nykyisen Luken kehittämällä vaahtorainausmenetelmällä. Ja se on tehty sammaleen ja turpeen sekoituksesta. Eli se pitää hyvin tämän rakenteen viljelyn aikana kastua erittäin hyvin. Turpeella tulee ongelma siinä alussa saada se märäksi, jos se on kuivunut. Mutta tämä sammaleen ansiosta tämä pidättää ja imee sitä vettä paremmin. Lisäksi tosiaan turpeella välillä se ongelma, kun se on puristettua ja sitten kun se kastellaan, niin se turpoaa, niin se saattaa vähän sen muoto mennä miten sattuu, mutta tämä pitää sen muodon hyvin sekä siinä alkukastelun aikana että sitten koko sen viljelyn aikana. Sammalta tosiaan nostetaan tuolla Kihniössä, eli jokaisessa levyssä on sammalta mukana. Sen lisäksi siinä on meidän omalta turvesuolta tuolla teurasta nostettua turvetta. Ja meillä on nyt sitä testattu muutamalla viljelijällä jo, sekä kurkulla että tomaatilla. Tomaatilla on ollut ihan koko vuoden kasvatus ja rakenne on säilynyt hyvin. Viljelijöiltä on tullut hyvää palautetta. Eli jatkossa lisätään näitä testien määriä ja tavoite on saada tässä kahden vuoden aikana minuutin myös levyjä. Eli jos löytyy kiinnostusta, niin voi ottaa minuun yhteyttä Novarbon tilauspalveluun ja sitä kautta sitten.